Koiran voi ottaa baariin ja kirjastoon, mutta entä elokuviin? Täällä Konepajan Brunossa on juuri alkamassa Laurie Andersonin elokuva Heart of a Dog, ja tällä kertaa koiratkin pääsevät mukaan. Mennään katsomaan, minkälaisia koirakavereita täältä löytyy. Mun nimeni on Satu Tukiainen ja mä olen täällä tietenkin, koska olen leffafriikki. Ja Rakkautta ja anarkia on paras tämmöinen kotimainen leffafestivaali. Ja sitten tänään on tämä Spessu koiranäytös, niin totta kai sitten otin tämmöisen hyvin käyttäytyvän koirani Saagan mukaan. Saaga on ollut useamminkin tämmöisissä niin kuin ulkoilmanäytöksissä ja katsomassa elokuvia. Saagan suosikkielokuva on tietenkin tuo 101 dalmaattialaista. Sitä olemme katsoneet yhdessä monta kertaa. Me ollaan täällä sen takia tänään, että Rakkautta ja anarkia kiinnostaa meitä molempia ja leffat on yleensä tosi hyviä. Ja tää oli tosi kiva, että tänne saa tulla koiran kanssa. Vähän tämmönen uusi juttu, kokeillaan. Minkälaista elokuvista hän pitää? No Ievan mielestä tietenkin Siskon Petit telkkariohjelma on kaikista paras. Ja kakkasketsi. Ai mistä syystä? Koska Ieva oli itse kakkasketsin päänäyttelijä. Intohimoisesti suhtaudun elokuviin ja toki Laurie Anderson on mielenkiintoinen aina. Ja kun sattui näin, että mulla on nyt koira hoidossa, mä olisin muutenkin tullut tänne, mutta sitten kun oli vielä tää koira, niin halusin ehdottomasti tämmöisen uuden tyyppisen tilaisuuden.